Tervehdys täältä Pohjois-Savon ELY-keskuksen toimistolta Kallan rannasta. Mä oon Kaipiaisen Juha ja maaseutuyksikön päällikkö. Ja tervehdys, minä olen Ikähimo Juha, maaseutuasiantuntija. Meillä olisi avoin paikka haussa tällä hetkellä. Maaseutuasiantuntija keskittyy pääasiassa maatalouden investointeihin. Työssä autetaan kehittyviä maatiloja, jotka haluavat tehdä investointeja, tai sitten nuoria yrittäjiä, jotka haluavat aloittaa tilanpidon. Minusta parasta työssä on se, että työtä saa tehdä aika itsenäisesti ja pääsee palvelemaan maaseudun yrittäjiä. Meillä on odotuksena hakijoille soveltuva korkeakoulututkinto ja mielellään tietysti maatalouden osaamista kautta tuntemusta. Ja haku on auki edelleen tuohon 17. marraskuuta saakka. Ja täällä tuleva työntekijä odottaa sitten noin 170 työkaveria eri alojen asiantuntijoista koostuva porukka. Ja vankkumaton tuki löytyy sitten tulijalle. Eli hae ihmeessä maaseutuasiantuntijaksi tänne Pohjois-Savon ELY-keskukseen. Jos jää kysyttävää, niin ei olkaa yhteydessä.